korvikkeet korviin ja lähden lenkille. Lenkillä legendojen kanssa. Olli ja Juuso juontaa legendapuuvat. Hei! Ollaan Juuso Kupittaalla. Ollaan Kupittaalla. Tervetuloa takaisin Lenkillä legendojen kanssa pariin. Tässä on ollut melkein kuukauden tauko erinäisistä syistä. Mutta nyt ollaan tosiaan Suomen Turussa. Ei olla lausumassa jouluraahaa, vaan olemme haastattelemassa huipputriatlonisti Veikka Sarenia. Tervetuloa. Morjesta ja kiitos, että pääsin mukaan. Mitäs me Veikka tehdään täällä Kupittaalla? No tänään on ohjelmassa ihan PK-venkki. Jos vempparitreeni oltaisiin juostu, niin sitten ehkä oltaisiin tehty jotain vetoja, mutta voi olla, että podcastin laadun säilyttämiseksi, niin juostaan ihan rauhassa tänään. Ja haastattelijoiden kuntotaso huomioiden. Joo. Niin, Juuso sanoi jo, että on vetoja, että ota pyörä mukaan, että pysyy perässä. No, vaihdettiin kuitenkin PK-hommiksi, niin ehkä mukavampi hoitaa tää homma. Joo, lähdetäänkö me hölkkäämään? Lähdetään hölkkäämään. Kukas Veikka on? Kuka mä oon? Niin, Helppo kysymys alkuun. kyllä. No 22-vuotias triatlonisti ja alun perin Somerolta kotoisin, mutta lukioon ja muutin Turkuun, niin aika turkulaistunutkin ehkä, sit vois jo sanoa niin. Mulla on tää suussa tää hanska. Onko se muu voida kysyä sitten jotakin? Joo. Sanoit, että lempitreeni olisi ollut joku sortin vetojuttu, mutta ollaan silti täällä Kupittaalla, niin onko tää jotenkin semmonen turkulaiskestävyysjuoksijalle pyhä paikka? No, on se varmaan useammallekin kuin pelkästään mulle, mutta mulla ainakin, että tykkää juosta oikeastaan kaikki reippaammat treenit tässä Kupittaalla ulkona. Ja kesällä nyt ainakin. Ja tässä on tasainen hyvä asfaltti. Menee tommonen 1,5 tai vähän reilu 2 kilsan venkkiä. Siinä on aika hyvä olosuhde tehdä kovempaa juoksua. Ja talvellakin ilmeisesti. Ja Talvellakin pääsee, mutta ehkä sitten talvella itse tulee käytyä jo enemmän matolla, mutta pystyy kyllä tekemään ihan, että periaatteessa ympäri talvea on aika kesäkeli juosta. Eli olosuhteet on kyllä ihan kunnossa. Vähän sama kuin meillä Espoossa Länärin varrella talven ympärillä nähty lumet pois. Juu, Monet käy siellä vetämässä jotain kilometriä eestä. jep. Joo, että tässä on kyllä ihan asiallinen tehdä. Sä oot Somerolta kotoisin, eikö Rauli Badding Somerjoki ole siellä? On. Kyllä. Miten sä oot päätynyt Turkuun juoksemaan lenkille legendojen kanssa podcastiin? No Turkuun tosiaan muutin 16-vuotiaana peruskoulun jälkeen, että tuli tänne Kerttuli urheilulukioon. Joo. Ja sitten tänne on vaan jääty. Että sitä pitkään mietin silloin, että jäänkö Somerolle vai tuunko tänne, koska tietenkin se tarkoitti, että pitää muuttaa yksi asumaan. Niin kyllä sitä kauan mietittiin, mutta että kyllä se loppujen lopuksi oli just oikea päätös. Ja hyvä, että uskalsi tulla tänne. Mitä sä teet päivisin? No, opiskele ja treenaa. Arki on aika yksinkertaista. Että siis se pyörii kotona urheilu- ja opintojen parissa. No. Ja sä olit vuoden triatlonisti ilmeisesti tänä vuonna. Joo. Toinen vuoden triatlonisti. vuoden miestriatlonisti. Vuoden miestriatlonisti, se on oikea ilmaus. Mistä se johtuu, että sut valittiin vuoden triatlonistiksi? Mitä itse uskot, että... Jaa, no sitä vaikea sanoa, mutta ainakin nyt tullut paljon kilpailtua ulkomailla ja sentään joku ne Suomen mestaruuskin voitettu, niin ehkä se sitten on ainakin joku peruste varmaan. Kuulostaa hyvältä. Mikä on triatlonissa on 3 lajia? Usein sanotaan, että triatlonia harrastaa semmoiset ihmiset, jotka on keskinkertaisia uinnissa ja pyöräilyssä ja juoksussa.
Mikä sulla on vahvin laji niistä? No kyllä se tää juoksu on vahvi ja oikeastaan aina ollut. Että nuorempana tuli juostua kilparadalla, sieltä oikeastaan kaikki kilpaurheilu lähtikin. Ja minkä pituisia matkoja? No mä taisin aloittaa jostain 1000 metriä, taisi olla jossain 11-12 sarjassa, kun pitkä kestävyysmatka. Ja se oli kyllä kova matka juosta ja siitä se lähti, mutta siinä oli varmaan sitä 1000 metriä, 800 metriä aluksi. Onko 1000 metriä kestävyysmatka? No on se 11-vuotiaalle. Ei se no on se ehkä aikuisellekin vielä jonkinlainen, mutta ei se ehkä ihan. Mut silloin pienenä nappuvana se oli tietty pitkä matka ja sillä, että mut sitä oli aika hauska juosta. Se oli kuitenkin sit sähäkkä kisa. Ja sieltä oot jatkanut juoksua. Joo, kyllä senkin jälkeen tuli käytyä vielä juoksemassa ja sitten on jotain SM-maastoja, SM-maantietä käynyt juoksemassa. Mutta sitten tietenkin kun triathlon valikoitu päälajiksi, niin vähemmän tullut juoksukisoi harmillisesti. Että olisi kiva käydä, mutta kesä on oikeastaan jo aika täynnä triathlon kisoja, niin ei sinne enää viitti ihan hirveästi tunkea mitään lisää. Minkä ikäisenä sä sitten päädyit triathlonin pariin ja mitä kautta? Mikä oli eka kisa? No ihan ensimmäisen kisan kävin, mun mielestä se oli 11-vuotiaana. Ja se oli Helsinki City Triathlon legendaarinen kisa uimastadionilla ja pyörä- ja juoksureitti kulki siinä Linnanmäen ja Olympiastadionin ympäristössä. Ja ei kyllä mitään tietoa tai muistikuvaa, että miten päädyin lajiin. Tai että miksi edes lähdin semmoiseen kokeilemaan, mutta silti jäljestä kuitenkin jäätiin. Kai se oli ihan mukava homma. Mutta kai sä silloin osasit uida kuitenkin. Ja... Joo, mä aloitin 10-vuotiaana niin uimaa ja enemmän kilpauintiin, niin sit se oli ihan luonnollista, että pyöräilyä ja juossun mä vein aina niin kyllä se sitten oli tietty luonnollinen käydä kokeilemassa triathlon kisaakin. Mikä on tällä hetkellä kaikkein niin omin triathlon matka? Niissäkin on aika eri ominaisuuksia vaaditaan. On toki. Kyllä se varmaan se sprintti ja supersprintti on tällä hetkellä ne parhaimmat matkat. Että olympiamatka, niin totta kai se kulkee hyvin, mutta ehkä sinne tarvitaan vielä vähän treenivuosia lisää. Et varmaan se sprintti on aika semmonen mukava ja sit se ei ole ehkä ihan niin herkkä laji kuin supersprintti. On vähän varaa korjata omiin virheihin. Jos mietitään tuossa matkaa, että sä oot 11-vuotiaana tehnyt ensimmäisen kilpailun ja nyt sä oot 22 ja Suomen paras triathlonisti. Niin mitä tämän 11 vuoden aikana on tapahtunut? No, valtavasti siinä on tietty välissä liikuttu ja kisattu ja tehty. Että se nyt totta kai ainakin. Mutta että kyllä se liikunta ja urheilu on aina ollut mukavaa. Että sitä on ollut kiva tehdä ja näin. Niin liikunta on kuitenkin aina ollut silleen elämäntapa mulle. Oikeastaan ihan niin pienestä asti kun vaan voi muistaa. Niin varmaan sellainen niinku polku isommassa niinku kaavassa. Ja kuinka tärkeää semmonen kilpailuelementti on, että jos et kävis kisoissa, niin kävisitkö silti urheilemassa tai liikkumassa? No ehdottomasti, että pienempänä en edes oikein tykännyt kilpailla hirveämmin. Tykkäsin vaan urheilla ja pelata ja liikkua. Ja no jossain kohtaa sit vähän uskaltauduinkin vähän vakavampiinkin kisoihin ja kyllä sekin sit oli mukavaa. Ja totta kai sit se kilpailullisuus on vielä kasvanut, kun tästä hommasta on alkanut tulla vähän vakavempaa, niin totta kai se on niinku
on hienoa kilpailu ja sitä varten niin tätä tehdään, mutta kyllä mä urheilisin, vaikka mä en kilpailisi. Kyllä se liikkuminen ja treenaaminen on tosi mukavaa homma. Ja mitä sä opiskelet tällä? Mä opiskelen Turun yliopistossa niin biolääketiedettä. Ja. Toista vuotta tällä hetkellä. Ja se onnistuu hyvin kovien treenien. Kyllä se on onnistunut aika hyvin, että sitäkin mä mietin, että lähdenkö opiskelemaan vai en. Pidin lukion jälkeen yhden välivuoden kylläkin. Ja menin sit opiskelemaan ja sit mä oon tehnyt sinne semmoisen vähän kevennetty opintosuunnitelman, niin on saanut kyllä tosi hyvin onnistumaan niin ja yhdistämään urheilu ja opiskelu, että molemmat kulkee aika kivasti. No mikä olisi unelma ammatti triatlonisti uran jälkeen? No, opiskelua vaan nyt on ainakin toistaiseksi ollut tosi mielenkiintoista, niin eiköhän sieltä joku ammatti. Se on tietty tosi moninainen kenttä ja siellä on paljon eri ammatteja, mutta ainakin tähän alaan liittyen sitten joku työtehtävä. Mut millainen on sitten normaali, niin kuin vaikka arkipäivä? Miten sä heräät ja mitä siltä rupeat puuhaamaan? Normaali arkipäiväni sisältää pari treeniä ja sit aika usein siellä on keskellä päivää sit muutama tunti kouluukin. Välillä on, välillä ei ja vaihtelee toki. Mut aamutreeni yleensä aika usein se on puntti tai sit uintitreeni ja sen jälkeen vähän ruokaa ja kouluun ja sitten koulun jälkeen ehkä pieni lepo ja sit vielä illan toinen treeni. Että aika lailla siihen se kiteytyy. Eli sanoit, että puntti, uinti ja 2 treeniä illalla. Ai mitä? Ja sanoit, että sä et 1 puntti, uinti ja 2 treeniä illalla. Ei, se on niinku puntti tai uinti, vähän päivästä riippuen. Ne on yleensä aamulla ja illalla on yleensä pyöräillä ja juosta. No. Mut niin toki 3 harjoitusta päivässä vai? Ei, yleensä 2. Okei. Selkeä niinku aamu- ja iltatreeni. Joo. Just olin tässä Kertturin lukion opettajahuoneessa ja siellä puhui sun voimavalmentaja Jamppa puhui nyt alkaneesta uudesta maksimivoimajaksosta. Joo. Pitääkö se paikkaa? Mitä teette tällä hetkellä? Kokeillaan vähän erilaista voimaharjoittelua ainakin lyhyen aikaa ja katsotaan miten kroppa vastaa siihen, että aika paljon tulee tehtyä puntilla ihan tämmöistä niinku nopeusvoimaa ja idea vaan saada vähän lihaksistoa, voimantuottoa ja terävyyttä. Mut nyt kokeillaan sitä vähän ainakin hetkellisesti pikkusen muuttaa harjoittelua, niin ehkä saadaan taas vähän uutta ärsykettä. Mitäs liikkeitä teet? No, aika paljon on rinnanvetoa, vähän erilaisia kyykkyjä ja sitten tietenkin uintia, erilaisia vetoliikkeitä. Tämmösiä niinku pitkälti vapailla painoilla ja moniniveliikkeitä. Eli tosi monipuolista. Paljon nousee penkistä. Ei mitään tietoa. En oo kyllä penkkiä tehnyt, et se ei kuulu kyllä pahemmin tähän meidän lajivalikoimaan. Paljon menee lisäpainoleuka? No itse asiassa 1 en ole vielä koittanut, mutta 2.5 meni ainakin 2 aika hyvin, että Ai 25 kiloa jalkoihin painaa. Joo, 2 on ainakin, että kyllä varmaan 1 30 voisi tulla ainakin. En tiedä, en ole vielä päässyt kokeilemaan. Meneekö enemmän kuin redellä? Joo. Se on tärkeä. Se on tärkeä. Mulla menee 4 leukaa ilman lisäpainoa. No, mulla on ihan tarpeeksi lisäpainoa mukana tällä. Siinä on se 30. Kuka sua valmentaa niin kuin ylipäätään? No oma isä. Että oikeastaan ihan pikkulapsesta lähtien niin mä oon liikkunut, pyöräily, hiihtänyt, juossut iskän perässä ja äidinkin ja siitä se sitten on niinku lähtenyt, että uinnis mulla on oikeastaan iskälle taas
uinnista mitään lajitaustaa, niin siellä on ollut omat valmentajat, mutta iskä on hoitanut tätä kokonaisuutta ja tämmöistä isompaa kuvaa ja pyörää juoksu lajiharjoittelu. Jatketaan vaan. Joo. Juuso sai hengähdettyä, niin jaksetaan taas. Joo. Olli mursi multa 2 kylkiluuta tossa Fanarian leirillä, niin tää on vähän tällaista, vaatii heikkokuntainen vähän tauko. Mutta Markun kanssa yhteistyö jatkuu hyvin. Ja... Joo, ainakin se on tähän asti toiminut tosi hyvin ja en mä nyt näe siihen mitään dramaattista muutosta tulisi, että oikeastaan silleen jutellaan pitkälti yhdessä treeneistä ja sit etsitään semmonen paras ratkaisu sen perusteella, että Eli kuulostaa, että itsekin otat vastuuta myös siitä tekemisestä. Ja... On paljon vastuuta itsekin, että totta kai niinku harjoittelu ja sen toteuttaminen on aina kiinnostanut itseäkin, niin totta kai tässä kun on pitkään harrastanut, niin sentään sit ehkä jotain perusasioita tietää, niin pystyy myös itse ja ottaa vastuuta. Ja mä näen, että se on myös tärkeä juttu, koska koko aika joku ei voi olla seuraamassa, kertomassa mitä tehdään, niin pitää myös itse tietää ja osata niinku muuttaa ja analysoida sitä omaa treenaamista ja jaksamista. Minkälainen niinku treenifilosofia sulla on? Tai mistä se muodostuu? No kyllä se perusta on se, että paljon tosi matalatehosta aerobista harjoittelua. Että tää on kuitenkin raju kestävyyslaji ja vaikka se matkais mukaan lyhytkin supersprintti, niin sekin vaan vaatii sitä hurjaa kestävyyspohjaa ja sitä mä oon oikeastaan tehnyt ihan pienestä asti ja kyllä se aerobinen kapasiteetti lopulta kuitenkin ratkaisee. Ja sit totta kai siihen päälle niin tätä VK:ta, vauhtikestävyysharjoittelua, niin myös sitä ja sopivissa määrin sitten kovempaakin harjoittelua, mutta kyllä se oma treenifilosofia perustuu siihen niin kuin matalatehoiseen aerobiseen harjoitteluun. Ja millaista on vaikka, jos sä lähdet PK-lenkille, niin mikä on sulle semmoinen normaali vauhti? Ai PK? Niin. No vaihtelee tosi paljon, että vähän jaksamisen ja jalkojen mukaan. Mut yleensä mä tykkään tehdä noin rauhalliset PK-harjoitukset ihan niinku tosi rauhassa. Että vauhti voi vaihdella paljon, välillä mennään yli 5 ja sitten välillä jos on vähän parempi kulku ja jalat antaa mennä, niin sit voidaan mennä vähän päivän 4:kin. Mutta yleensä mä juoksen mieluummin vähän liian rennosti ja hitaasti ja pyöräilen sama, kun et vähän yrittää kinnata liian kovaa. Se kuulostaa järkevää, mutta paljon mukavampi mennä hitaasti kuin Niin on. kovaa. Näinhän se on. Miten sä kontrolloit näitä eri treenejä? Sä tiedät, että oot meet PK:lla tai VK:lla tai... No PK-harjoitus totta kai tärkein nyt on sykemittari, että vauhti ja sitten syke ja tärkeimpänä se oma fiilis, niin ne nyt on ne pääjutut, mutta sitten vauhdikkaamisvedoissa niin on tehnyt jo aika monen vuoden ajan ihan laktaattimittausta, niin sillä sit katsotaan noita VK-hommia. Ai niinku treeneissä? Joo, ihan Mitä? treeneissäkin, ja nimenomaan treeneissä, että No paljon kun sulla pitäisi ne laktaatit olla VK-harjoituksessa? Riippuu toki lajista ja vähän intensiteetistä. VK:takin voi tehdä rauhallisemmin ja kovemmin. Mutta kyllä mä pyrin kaikki VK-harjoitukset pitää siellä ihan maksimissaan niin kuin 3, vielä vähän allekin. Ja elikkä siellä vaikka sanotaanko kovempi VK-harjoitus, niin laktaatti voisi olla jotain 2,5 millimoovia.
ja rauhallisempi, niin semmonen vaikka aerobisen kynnyksen harjoittelu, niin voi vähän vaikka 1 millimooli, että tosi matavia lukuja. Eli et käytä näitä perinteisiä 2 ja 4 rajoina? En. Että totta kai nämä on tosi henkilökohtaisia arvoja ja sitä oppii vaan seuraamalla itse, mutta että kyllä itse koitan pitää aika matavana nuo laktaatit. Väännetään vähän taas. Nyt sai taas Juuso pienen hengähdyshetken. Me oikeesti pyydettiin ihastelemaan tällaisia hienoja jouluvaloja Kupittaan puistossa. Minä olen ehkä ollut täällä jossain seikkailukin. Oliko se missä oli Mika Luoto tuomarina ja lahjoamalla yritit saada pisteen? Voi olla. Voi olla. Kyllä. Olli tuossa jo kyselikin, miltä semmonen normitreenipäivä näyttää. Niin entä sitten treeniviikko? Onko sulla semmonen strukturoitu rakenne, mikä toistuu viikosta toiseen vai vaihteleeko se viikkojen välillä? No joo, on, että mä pyrin pitämään niinku treeniviikot tosi samanlaisena keskenään ja ei tule mitään sellaista. Ei ole selkeästi mitään semmoista blokkiharjoittelua tai periodisaatioa, että ei ole. No, ja nimenomaan, että viikot on tietyllä tapaa aika tasapaksui ja samanlaisia. Ja sit semmoista niinku mikrovaihtelua tulee sit siitä, että jos väsyttää, niin tehdään vähän kevyemmin, otetaan kevyemmin, tarvittaessa pidetään lepopäivä ja näin, että sitä tulee sillä niinku luonnollisesti semmoista pientä vaihtelua siihen viikkoon. Mutta että muuten viikot näyttää kyllä oikeastaan ihan ympäri vuoden kisa- ja peruskuntokaudella niin hyvin samalta. Että totta kai treenien sisällöt tällaista voi vähän vaihdella, mutta muuten on kyllä semmoista aika tasapaksua se tekeminen. Näinkin voisi joku sanoa. No minkälainen se viikko sitten on? Onko siellä tiistaina tupla VK ja... Siellä on yleensä jo tiistaina ja lauantaina ainakin tupla VK ja sit vähän viikosta kauden ajankohdasta vaihdellen, niin ehkä torstainakin voi vielä olla jotain vähän reippaampaa ja ainakin 2 tämmöistä kovempaa tuplapäivää. Ja sitten yleensä maanantai ja perjantaina aamulla puntit. Ja sit siihen oikeastaan se kaikki muu on sit vaan semmoista niinku ihan matalatehosta aerobista treeniä. Semmoista niinku palauttavaa täytettä. Ja että pyrin tavallaan niinku tekemään niin, että siellä viikossa on ne tietyt pääharjoitukset ja sit se kaikki muu on vaan periaatteessa semmoista ihan kevyttä palauttavaa ja siihen se sitten rakentuu. Onko tupla VK on se norjalaisten Joo. että tehdään kovia treenejä samana päivänä, vaikka tekis mieli levätä. Kyllä, eli 2 tämmöistä vauhtikestävyysharjoitusta. Toki triathlonissa se on siinä mielessä ehkä vähän helpompaa, että vaihdellaan lajeja. Eli aamulla vaikka uinti ja illalla juoksu. Niin kuitenkin vähän lihasryhmät vaihtuu. Niin ehkä se on tietyllä tapaa vähän helpompaa kuin jos vaikka juoksis 2 kertaa päivässä. Mutta totta kai tunteita tulee siitä aika paljon. Ja se aika siellä niinku tehollisella alueella, niin se on aika iso loppujen lopuksi. Onkohan tää ihan konkreettinen esimerkki, miltä tämmönen Superdösser-päivä on ollut? Joo. No se voi olla vaikka niin, että aamulla on uinti. Nyt esim. Syksyyn niin me ollaan uitu ihan aerobista kynnystä. Eikä siellä PK ja VK välimaastossa. Pääsarjan, tän aerobisen kynnyksen sarjan pituus on ollut ehkä jotain 2,5-3 kilometriä. Se on ollut ehkä noin 40 minuuttia kokonaisuudessa. Ja siihen toki verran päälle. Ja sitten esim. Iltapäivällä niin oon käynyt juokseen 4 tai 5 kertaa 10 minuuttia ihan aerobista kynnystä. Nyt kun on syksy ja peruskuntokausi, niin siihen vielä tommonen juoksu. Ja nää on ollut jotain niinku 1 laktaa tai jotain
1,5 laktaateilläkään. Teho on ollut sillä aika matala, mutta totta kai vauhti on ihan kova. Entä jos tästä hypätään puoli vuotta eteenpäin ja huhti-toukokuun, niin miltä tää tuplaveikko näyttää silloin? Joo, sit se muuttuu vaan ehkä silleen, että teho nousee. Elikkä jos nyt tehdään aerobista kynnystä, niin keväällä tehdään sitten anaerobista kynnystä, eli vähän tehoa lisää ja muuten se voi näyttää hyvinkin samalta. Mutta vauhtia lisää ja siitä ne laktaatit tosiaan, kun äsken puhuttiin, niin 2,5-3 välillä. Eli vähän lisää höökaa. Ja siis mä kuulun noista tupla-VK-päivistä, mutta jotkut sanoo, että siinä voi mennä niinku vaikka vuosi tai pidempäänkin ennen kuin keho oikeesti rupeaa jotenkin palautumaan siitä tai että pystyy ylipäänsä tehdä sitä. No joo, kyllähän se vaatii, niinku, että pystyy edes tekemään 2 kovaa harjoitusta päivässä, niin se vaatii 2 asiaa, tietty hyvää kuntoa, että sä palaudut nopeasti siinä treenien välissä, että pystyy tekemään toisen. Mutta kyllä se myös vaatii sitä tarkkuutta siihen treenin tekemiseen, että se treeni ei voi olla liian kova. Ja jos se on liian kova, niin kyllä se iltapäivän treeni on sit aika taputeltu. Sen takia se laktaattimittari on niinku todella hyvä väline. Sillä saa ihan oikeasti katsottu sen, että se teho on oikea ja silloin se on ihan mahdollista. Mutta ei siinä paljon tarvi treenissä keuviin, niin siitä tulee kyllä ihan järkyttävän kova ja päivä kokonaisuudessaan ja kyllä se sit alkaa niinku se yhtälö painuu niinku miinuksen puolella aika nopeasti. Tarkkana siinä pitää olla. Niin vauhtikestävyys alkaa kuitenkin jaksetaan tehdä useita tunteja työtä, mutta kun mennään ylitte anaerobisen kynnyksen, niin Kyllä. siellä ei ihan hirveän kauan viihdytä ja jos aamun treeni menee yli kynnyksen, niin se on siinä. Kyllä, se on just näin, että aamu menee vielä ihan hyvin, vaikka vähän hevostelis, mutta kyllä se iltapäivästä jo ekas vedos huomaa, että siinä on niinku energiavarastot aika syöty ja lihas tuntuu aika huonolta. Tekemällä toki oppii ja näin, että Mutta ei siis tarkkana saa olla. Aloittelijalle et suosittelee. No en suosittele sille, että kyllä siinä niinku aika kokenut pitää olla ja myös tuntee omaa kroppaa aika hyvin, että mut parhaimmillaan se toimii sit tosi hyvin ja siellä saa niinku paljon laadukasta tekemistä päivään, että Mikä sen idea siis on, että saat kovemmalla teholla tehtyä keskimäärin niin sä olet ottanut 2 tunnin treeniä, niin onko sä ajatus, että saa kovemmalla teholla tehtyä sen 2 tunnin ajanjakson, kun lepää välissä? Vai mikä siinä ideana? joo, ja toki päivään niinku yritetään saada mahdollisimman paljon tämmöistä niinku tehokkaampaa harjoittelua. Elikkä kuormitetaan kroppaa hetkellisesti vähän enemmän ja aiheutetaan pieni shokki, josta sitten tietenkin pitää palautua, että pystyy tekemään se uudestaan. Että yritetään vaan saada niinku mahdollisimman paljon aikaa siellä oikealla tehoalueella. Sen takia tehdään 2 päivässä. No, kuulostaa hurjalta. Mun harjoitusohjelmassa ei ole ollut vielä tällaisia. On ollut joskus. Sä et ole vaan ehkä suorittanut sitä. Voidaan jatkossa laittaa. Kuvia treenejä. Jos palataan edelliseen kauteen, niin onko sieltä jotain erityisiä nostoja, että mitä opit niin sanotusti? No paljon tuli kisattua ja vähän uusiakin kokemuksia, että ensimmäinen maailmankappi starttia Espanjassa ja se nyt oli ainakin yksi niinku hyvä kokemus ja pääsi sinne kisaamaan ihan niinku kovia, ihan oikeesti isoja ja kovien kavereiden kanssa, niin se oli tietty yksi semmonen iso hetki. Mutta että kyllä sieltä joka startista aina paljon oppii tulee, vaikka noitakin KV-kisoja nyt on tullut sentään jo kierrättyä jokunen vuosi, mutta aina se on erilainen ja uusi kisa ja jotain sieltä aina jää käteen kyllä.
Minkälainen on triathlonin maailmankappi? Se on joku kisasarja. Anteeksi. Niin se on joku kisasarja ilmeisesti. Joo, se on kisasarja ja ihan ympäri maailmaa kisat. Ja siellä käy sitten niinku jo tosi kovia ammattilaisia. Ja sieltä myös kun olympiaranking aukeaa, niin sieltä saa myös näitä olympiaranking pisteitä. Ja sitä myötä ne kisat on totta kai tosi kovatasoisia. Miten menossa olympialaisia? Olympialaisia. No, ainakin tavoitteena se on, että katsotaan, jos se olisi jo mahdollista Los Angelesissa, mutta että 3-2 sitten ihan viimeistä. Miten niinku triathlonissa ylipäätään kansainväliset kisat menee ja se olympialaisiin pääseminen? No, onko niinku eritasoisia KV-kilpailuja? joo, on. Elikkä eniten mä oon nyt käynyt näissä niinku Eurooppa-kapeissa, eikä Euroopan kilpailuja kansainvälisiä. Ja siellä saa kyllä kilpailla muualtakin kuin Euroopasta tulevat. Ja sitten on tää maailmankappi on siitä seuraava jo kovempi. Ja sitten on vielä tää maailmanmestaruussarja, elikkä VTCS. Ja se on sitten tää niinku ihan kaikkein kovin sarja. Ja olympialaisia on siis olympiaranking. 55 parasta olympiarankingista pääsee olympialaisiin. Ja jotta pääset rankingissa mahdollisimman korkealle, niin pitää kerätä näitä ranking-pisteitä. Ja niitä saa sit muun muassa näistä maailmankapeista ja VTCS-kilpailuista. Mutta ei missään nimessä ole mikään niinku helppo homma päästä siihen 55 parhaan joukkoon. Että No montako kilpailua tässä pitää sitten kisata, että sinne losiin voisi päästä? olympiaranking aukeaa 2 vuotta ennen kisoja ja siihen lasketaan 12 kisaa yhteensä, eli 6 per vuosi. Ja se on se maksimimäärä, mitä lasketaan. Eli 6 kisasta mahdollisimman hyvä sijoitus. Joo, käytännössä juuri näin. Ja tietenkin pitää olla sitten vielä nämä kilpailut, mistä näitä pisteitä jaetaan. Että esim. Eurooppa-kapeista ei saa olympiaranking-pisteitä. Ja sanoit, että teillä kisoja on ympäri maailmaa, niin minkälaista budjettia tää kysyy, että pystyisi vaikka tavoittelemaan realistisesti sitä paikkaa 28 kisoihin? No, ei ole kyllä mitään tarkkaa summaa heittää, mutta kyllä se vaatii totta kai aika iso budjetti, että pelkästään toi ihan matkustaminen noihin kisoihin ja yöpyminen niin on aika iso kuluerä. Ja tosiaan niin kuin sanoin, niin kisoja on ihan ympäri maailmaa ja matkustaminen on aikamoista hommaa, että kyllä se vaatii. Ja sitten toki, että tuo tasolla, niin jos leiritykset on aika isossa osassa, niin kyllä niihinkin sievoinen summa äkkiä hukkuu. Ja onko sitten, jos onko ne eri tasoisia kisoja tai skoutataanko sitten missä kisassa saisi mahdollisimman hyvät mahikset menestyä vai? Joo, kyllähän sitä taktikointia sitten tapahtuu, että ainakin nälkätä ihan oikeasti taistelee siitä, että pääsee sinne 55 parhaan joukkoon, niin kyllä sieltä sit yritetään hakea sellaisia kisoja, mihin ei sit ehkä ihan niin kova osanottajalista ole ja sitten tietenkin sitä kautta mahdollisuudet on vähän paremmin. Toi on kyllä äärimmäisen tärkeä asia, kun haluaa hyviä sijoituksia. Olen itse myös tehnyt hyvää kisavalintaa aina. Joo. Tai sellaisia kisoja, missä voittaa helposti. Niin Tai sarjavalinta. Se on toinen. mä voitin Kauniaisissa naisten 10. Siinä oli sarjavalinta mennyt. En itse tehnyt sarjavalintaa, mutta Joku teki sen sun puolesta. kyllä. Mä voitin. Miesten sarjassa en olisi päässyt palkintopallille. Joo, mutta tosiaan vaikka sit nyt tässä puhutaan, että etsitään vähän kisoja, missä olisi heikompi taso, niin totuus on kuitenkin se, että se taso niissäkin kisoissa on ihan järjetön, että
voisi nyt sitten ehkä vähän helpommalla päästä johonkin suosittuun kisaan nähdä, mutta ei sieltä niinku mistään kisassa et niitä pisteitä ilmaiseksi saa, että se on niinku karu fakta. No miten niitä pisteitä siellä kisasta sitten saa? Mitä? Miten pisteet jakaantuu niinku kilpailussa? Onko se niinku Iidon tyylin 30 parhaalle vai? Joo, sijoituksen mukaan, että voittajalla on aina kisasta riippuen tietty pistepotti ja sitten se lähtee siitä sijoitus kerrallaan tippumaan aina 7,5% edellisestä. Ja esimerkiksi maailmancupin voitosta niin taitaa saada voittaja 500 pistettä ja sit siitä aina seuraavalle 7,5% vähemmän pisteitä. Että hyvissä sijoituksissa saa aika paljon pisteitä, mutta nopeasti lähtee myös se pistemäärä laskemaan. Minkälainen pistepotti vaadittiin Pariisin kisoissa? Nyt itse asiassa en edes muista ihan tarkkaan, mikä oli viimeiseksi päässeen pistepotti, mutta kyllä se oli varmaan 2,000–3,000 tai jotain sitä luokkaa, sanoisin yhteensä. Varmaan jotain sellaista suuruusluokkaa ehkä. Eli 4 kisaa kun voittaa, niin pääsee kisaan. Aika lailla joo. Niin, että kannattaako sitten edes lähteä moneen kisaan, vaan menee mieluummin 4 kisaan ja Niin. menee sitten vähän kovempaa siihen. Siitä päästää rahaa ja jää enemmän aikaa treenaamaan. Niin jää. Tuommoista taktiikkaa. Se on tehty aika houkutteleva taktiikka. Onko kukaan suomalainen ollut triatlonisti olympialaisessa? Ainoastaan parapuolella Liisa Viveja, mutta ei ole vammattomien urheilijoiden puolella olympialaisissa koskaan ketään ollut. Kuka on ensimmäinen? No, katsotaan. Eli historiaa olet tekemässä. Niin, en tiedä kuka tekee, mutta se ketä pääsee, niin tekee sitten. Että toivottavasti me nyt tässä saataisiin Suomestakin sentään olympia-edustus, että Tanskasta, Ruotsista, Norjasta, kaikista on kyllä muista Pohjoismaista. Niin, Ja Islannista. joo, Islannistakin on olympia-edustus, ja mitalleitakin, niin olisi se nyt sitten korkea aika Suomellakin. Kyllä. Samaa mieltä, kyllä sinne joku vois mennä. Mutta me ollaan Turussa ja Turussahan on vaikka, eikö Henrik Köski ole täältä, sekin on saanut kovaa kansainvälistä menestystä. Joo, on. Että hänkin olympialaisiin pyrki, mutta että ei päässyt Tokioon. Ja sen jälkeen on vaihtanut sitten enemmän pitkille matkoille. Ja Niin ei hänkään enää olympialaisia yritä. mitä täällä, onko Aurajoen vedessä jotain outoa, mikä saa täältä tulemaan kovia triatlonisteja? Itse koitin juoda, 2 vuonna koittanut juoda, mutta ei ainakaan saman päivän tulossa parantunut yhtään. Joo, en usko, että siellä ei ihan hirveästi tule käyty muuta kuin ehkä kerran vuodessa sitten Turku-triatlonissa, mutta ei tule pahemmin uitua siinä. Treenaatko paljon muiden kovien triatlonistien kanssa? Joo, Treenaatko mieluummin yksin? Pakerrat autotallissa vai? sekä että, mutta totta kai teillä on Turussa toi triatlonin valmennuskeskus ollut jo pyörinyt varmaan 2–3 vuotta. Eli Urheiluakatemian yhteydessä tämmönen painopistekeskus. Ja se on kyllä koonnut tosi kivasti nuoria triatlonisteja ympäri Suomea Turkuun. Ja totta kai sen myötä tästä on niinku mahdollisuudet yhteistreeneihin ja näin. Niin tulee siellä paljon oltu yhteistreeneissä, mutta totta kai myös sit tulee tehty yksinkin. Et molemmat on oikein mukavia. No. Sanoit, että muutit lukioikäisenä tänne Turkuun, niin mitä sanoisit, jos tulevaisuuden toivot pohtii sitä, että kannattaako tulla Turkuun urheilulukioon ja valmennuskeskukseen, niin suositteletko semmoisen loikaottonista jo lukioikäisenä ja mitä se sun mielestä vaatii? No ainakin oman kokemuksen perusteella niin voin suositella vahvasti, että totta kai se on niinku iso muutos ja sillä
Mutta että kyllä se mun mielestä on, niinku, on ehdottomasti kannattavaa, jos urheiluun haluaa panostaa ja tää niinku mahdollistaa sen, että on joustava koulu ja lukio ja sit siihen on niinku tosi hyvin laitettu yhteen tää valmennuskeskustoiminta, niin se on niinku tosi toimiva juttu. Mutta totta kai näen, että siinä kyllä, kun sen ikäisenä muuttaa yksin, niin kyllä siinä niinku mun mielestä vaatii vielä niinku vanhemmilta niinku tukea ja panostusta, että se homma toimii. Että siinä on kuitenkin muutenkin ja tosiaan on tosi tärkeä kaikki tommonen niinku ruokahuolto ja uni ja lepo ja ravitsemus ja kaikki, niin ettei se tavallaan se arki tule liian raskaaksi siinä heti. Että varsinkin kun muuttaa ton ikäisenä yksin, niin se on jo iso muutos, niin näen, että vaatii kyllä tukea vanhemmilta. Miten sä itse hoidit kaikki nämä ruokahuollot ja nämä 15-kesäisenä? No koulusta jätty pääsee syömään ja sit oli ruokaa osittain tein, mut sit myöskin kävin silloin ihan ekana vuonna kun muutin, niin menin oikeastaan joka viikonloppu Somerolle. Ja sieltä sit myös tuli ruokaa vähän mukaan, niin sai kevennettyä sitä arkea sit kuitenkin niin. Mutta asuitko ihan siis yksin vai jossain? Ihan eka vuoden asuin yhden tutun somerolaisen alivuokralaisena. Ja Oli meidän leirillä. oli leirilläkin, joo. Kuka? Ja sit sen jälkeen... Nimi paljasta. Ehkä se voi varmaan paljastaa. Ivari Lahtinen, toinen Somero Esan triaton edustaja. Ja Someron toiseksi paras triaton. Joo. Ja sitten tämän jälkeen eka vuosi tosiaan Ivarin kanssa ja sitten sit asuin ihan, tai muutin ihan yksin. Kuulostaa kyllä vähän hurjalta, siis ite muutin meillä joskus yliopistoon just joskus 18-19-vuotiaana. Oli silloinkin vähän hukassa. Esimerkiksi just, että mitä kaupasta pitää ostaa. Joo, kyllä siinä. Tai siis silloin osti kaljaa ja makaronilaatikkoa, mutta ei se ole ehkä fiksuin valinta. Joo, ja kyllä semmoista niinku panostusta ja ajattelemista vaatii ja pitää olla niinku motivaatio siihen kokonaisuuden hallintaan. Et vaikka kuin tykkäis urheilla, mutta sit jos sä asut yksin, etkä oikein syö, etkä nuku, niin ei se se aika nopeasti niinku loppuu se homma. Niin, eli vaikka nuorena muutenkin pois Somerolta ja lapsuuden kodista, niin silti se on ollut toi triathlon projekti koko perheen yhteinen vielä. Niin. No on ollut, että näin voi sanoa ja hyvä niin, että ei se ilman sitä olisi niinku onnistunut. Että eikä vieläkään onnistuisi, että kyllä se on koko perheenkin projekti kieltämättä. Kuulin huhuja, että olet päässyt tämmöiseen Giant-perheeseen Gustav Inenin ja Christian Blumenstadin ja Kai Söderdalin kanssa, niin miten sä oot päässyt tällaiseen eksklusiiviseen joukkoon? Joo, se on aika eksklusiivinen, mutta tosiaan otettu ihan yhteyttä Giantin puolesta ja se on totta kai tosi hieno asia, että saa tukijoita ja on ihmisiä, ketkä haluaa auttaa ja tsempata ja näin ja toivottavasti pystyy tarjoamaan jotain myös vastineeksi. Giant on siis pyörämerkki. Joo, kyllä. Mikäs pyörä sieltä nyt on tulossa pukin kontissa? Katsotaan, ei vielä paljasteta ihan kaikkea, mutta jotain joululahjan tynkää sieltä ilmeisesti on vähän niinku tulossa. Eli kaikki kuulijat voi sitten Veikka Sarenin Instagramia seurata ja odottaa, että mitä se pukki tuo sitten. Joo, eiköhän paljastukset tuu sinne ekana näkyviin. Millä nimellä sut löytää Instagramista? Ihan Veikka Saren. Ja mitä sisältöä siellä on, jos pitää mainospuhe, että miksi ihmisten pitäisi tulla seuraamaan?
No, ei siellä mitään hirveän ihmeellistä ole, mutta että kesäisin tietty paljon kisakuulumisia ja talvella sitten vähän treenihommista ja tällaisesta normiarjesta enemmän. Sitten kun... Niin, onko ollut mitään semmosia isompia taukoja treenaamisesta tai vaivoja tai loukkaantumisia? No ei oo onneksi, että pitää tosta nyt vastaan tulevaa puuta heti koputtaa noin. Mutta ei oo, että saanut tosi terveenä treenata ja kyllä se on niinku yksi iso syy, minkä takia tää homma on mennyt niin hyvin eteenpäin. Että kyllä se vaan niinku vaatii niitä terveitä harjoituspäiviä mahdollisimman paljon ja ollut kyllä silleen niinku tosi hyvä, että niitä on tullut ja säästetty isoilta loukkaantumisilta ja sairastelukierteiltä ja näin, että aina niihin niinku ei voi vaikuttaa, mutta kyllä niihin sit myös paljon pystyy omalla toiminnalla vaikuttamaan, että etenkin näihin niinku sairastelu- ja loukkaantumispuoleen, että syö kunnolla ja lepää kunnolla ja kuuntelee omaa kroppaa, niin sillä on tosi iso merkitys. Katsokaa, täällä on Havain 8. paras Ironman. Kyllä, nyt saatiin todellinen legenda tähän. Mikä luoto tuli tähän nyt? Elikkä nyt tää on vasta niinku nimensä arvoinen tää podcasti. Mika ei ole vielä pyydetty. Ei vielä. Mutta kyllä se vielä joku päivä sai. Mukava täällä juosta Turussa. Tänään ei oo satanut. No niin, Mika, annapa nyt joku kysymys Veitalle. Vähän mikkiä lähemmäksi. Mä en tiedä mistä te ootte Ihan sana on vapaa. No. No, mikä on tämän kauden kohokohta? Tämän vuoden kohokohta triathloni niinku lähtökohdista. Menneen kauden vai tuleva? Mennään. Tuleva etukäteen se olisi. Niin, ei sitä tiedä. Vähän jo sivuttiin, niin kyllä se varmaan se eka maailmancupin kilpailu oli. Että Valencia joo, että toki MM-kisat oli kyllä kans toinen iso, mutta ehkä tää maailmancup, kun se oli ensimmäinen laatua, niin ehkä siinä on joku lisäarvo vielä päällä. No niin, Mika mene töihin, niin me saadaan jatkaa. Moikka. Nähdään. Mikä on aika usein, kun mulla on GoPro mukana, niin se aina ilmestyy kulman takaa. Se on semmonen linssilude. Mutta niin. Niin mainittakaa vielä, että me ollaan ollenkaan voitettu Mika tänä vuonna polkujuoksukilpailussa. Joo. Mutta siitä ei sen enempää. Ja siis ilman minua Juuso olisi myös sokeana metsässä jäätynyt. Minä autoin Juuson pois metsästä. Käytännössä kannoin sitä 10 kilometriä, jonka jälkeen se sokeana näki valoa maalista. Otti semmoisen sprintin ja juoksi ennen mua maaliin. Joo, tästä on jotain tarinaa saattanut kuulla. Aika karu teko. Kyllä mun mielestä. Urheilu on raakaa. Kyllä. Vaan voittais muistuttaa. Kyllä. Mutta niin, takas siis kuulostaa niin harjoitusfilosofian kannalta, että just ollaan, että tekee rauhassa. Kun aika välillä kuulee myös semmosia, että jotkut on saanut kovia tuloksia aikaa, kun sairaalla treenillä ja kovatehoisella treenillä ja isoilla treenimäärillä. Mutta yleensä ne tarinat on aina, että parin vuoden jälkeen sit tulee jotain ongelmia. Juu, näinhän se on, että aika pienestä asti nimenomaan iskä just opettanut sitä, että pitää oppia kuuntelemaan omaa kroppaa ja pitää tietää milloin on väsynyt ja näin, että tai milloin jotenkin kroppa ei toimi vaikka normaalissa harjoituksessa. Ja no sit kun sitä pikkupojasta asti alkanut ainakin jollain tasolla miettiä, niin aika hyvin niin nykyään tuntee oman kroppaan ja heti kyllä tietää, että jos kaikki ei ole ihan normaalista. Ja sit ollaan kyllä niinku aina käytännössä välittömästi reagoitu tällaisiin kaikkiin epänormaaliuksiin, että se on ollut niinku yksi iso juttu siinä, että ollaan pystytty välttämään
kaikki vammat, että yleensä kun nopeasti reagoi ja vaikka tarvittaisiin lepää päivän 2, niin siinä niin pystytään välttämään sellainen, että kroppa menee ihan pakettiin ja sit pitää lepätä monta viikkoa, että se on sit kuitenkin se päivän 2 lepoaika aika pieni verrattuna siihen, että jos tulee jotain isompaa hämminkin, että Kuulostaa järkevältä. Minun mielestä urheilussa muutenkin pitäisi mennä aika hitaasti rauhassa. Kyllä. Ja kyllä tämmönen rauhassa kun mennään ja tehdään PK-harjoittelua, niin se myös pavauttaa tosi tehokkaasti. Että Toki tässä myös on se ero, että jos pystyy tehdä PK-treeniä 4 vauhdilla, niin on siinä ero siihen, että tekee vaikka 6 minuutin kilometrin tahdilla. Niin, se oli se syy, minkä takia Ollille ehdotettiin polkupyörää. Alun perin 1,5 kilsaa vetoja piti 3-4 viikkoa ja mennyt. Poika ei hirveästi puhunut aikaisemmin. En nyt puhunut, olisin mä pysynyt perässä, mutta olisi voinut huomenna olla jalatkin perään. Mutta mitä mieltä olet niinku monipuolisuudesta, että hyödynnätkö eri lajeja, hiihtoa, gravelia, suunnistusta, tämmösiä? Seikkailukilpailuja. Vai pysytkö vaan niinku kupittaa asfaltilla? No kyllä ehdottomasti monipuolisesti, että oon tykännyt hiihtää kans ihan pikkunappulasta asti ja vieläkin kyllä tykkään, että tietenkin kelit vähän vaikuttaa siihen, mutta että kunhan ne on kondiksessa ja pääsee ladulle, niin kyllä tykkään korvata aika paljon muuta talviharjoittelua hiihtämisellä ja muutenkin kyllä tämmönen monipuolisuus on niinku tosi iso ja tärkeä osa ja etenkin nuorena, että mäkin oon pelannut vaikka mitä jalkapalloa, jääkiekkoa, salibändiä ja sitten on ollut näitä kestävyysurheilujuttuja, niin monipuolista niinku liikkumista ja mahdollisimman paljon nuoresta asti. Että Huomaatko tuon jääkiekkoilijan kropan? joo, Selkeä tausta. kyllä, ihan selkeä. Ja Onko hiihtäessä vapaata vai pertsaa vai molempia? no molempia osaan, mutta kyllä tulee hiihdetty oikeastaan aina vapari. Sitten kun nämä talvet on ollut vähän huonoin, niin en ole viittinyt edes ostaa pertsan kamoja. Niin ne vähät sit mitä on hiihtänyt, niin sitten vapaata. Että kyllä se, Teetkö paikallaan pyöräilyä talvella? kyllä sitä tulee tehtyä, että ei missään nimessä kuulu omiin lempiharrastuksiin, mutta ei siltä oikein välttyäkään voi, että ulkoilma ihminen ja kyllä se kaikki treenaaminen ulkoa on paljon kivempaa, niin, mutta kyllä se tästä vaan joutuu sotkemaan pyörää omassa asunnossa. Osallistutko Zwift-kisoihin? No en ole vielä itse asiassa osallistunut, että ehkä mun täytyisi käydä joku kisa koittamassa. Että ainakin vähän, että millaista se meno siellä on. Se on kyllä yllättävän hauskaa. Tai en saa itsestäni missään niin paljon tehoja kuin Swift-kisassa, kun laittaa vähän Kyllä. Slayeria soimaan ja huutaa loppukirjaa. Meinaa pyörittää. Sitä on vaikeampi tehdä ulkona, kun pelottaa. On. Joo. Et ehkä toi on myös vähän se, noin tosi hyvin, mutta sit just myös, kun ollaan tässä puhuttu niistä treeni-intensiteeteistä sun muista, niin ehkä toi on myös yksi syy, minkä takia mä en ole niin ihan hirveän hanakasta lähtenyt. Totta kai tuommoista on tosi hyviä ja kovia niinku treenejä silloin tällöin, mutta että sit jos niitä innostuu tekemään vähän enemmän, niin sit voi olla kroppa aika äkkiä. Niin. Aika syöty loppuun, että sit kuitenkin kun ne mun kisat sit oikeesti ovat siellä kesällä, niin mut miksei silloin tällä tekee ihan hyvää vähän mennä kovempaa. Kyllä aina välillä näkee semmosia, joiden selkeästi kuntopiikki on vaikka Swiftin talvikisoissa. Kyllä. Eräs nimeltä mainittu on Jari. Espoosta. Ai Jari, onko voitin Ironmanin Lahden kisan pyöräosuudella? Kyllä, jaetaan sama Jari.
Tää on mun hieno urheilusuoritus. Jätin vetoajaren kanssa. Häviäjän pitää värjätä hiukset punaiseksi. Minä voitin. Jäin aika paljon juoksua suhdella. Ei siitä ei laskettu. Niin, voitit sen kisan, mikä ratkaisi aika paljon. Kisavalinta on tärkeää. Kyllä. Mitäs kun triathloni varsinkin lyhyellä matkoilla tässä pyöräilyssä varsinkin on tämmönen niinku taitoelementti aika suuressa osassa kilpailemista. Reitit on teknisiä, niin miten oot sitä harjoitellut ja näetkö, että sitä pitää vielä treenata tulevaisuudessa? No, se on totta kai se on niinku isossa osassa, että ei voi vaan polkea ja sotkea, vaan siinä on niinku yleensä iso porukka ympärillä ja sit se reitti on myös tosi tekninen, että ehdottomasti sitä pitää niinku harjoitella ja siinä voi aina kehittyä ajovinjojen ja tekniikan suhteen. Totta kai sitä on niinku eniten sitä harjoitusta on tullut kisoissa ja kun niitä on kiertänyt nuoresta asti. Mutta totta kai on vaan harjoiteltu jossain leireillä, treeneissä vähän jotain keilojen kiertämistä ja kaikkea tämmöistä ajotekniikkaa, että kyllä se on tosi isossa osassa. Onko sulle tuolla kisoissa sattunut ikinä mitään haavereita? No on siellä tullut kaatumisia, että tänäkin vuonna pari harmittavaa kaatumista. Et ennen mä oon kyllä pysynyt paremmin pystyssä, mutta tänä vuonna on ollut 2 vähän semmoista epäonnista kaatumista, mutta onneksi ei ole nyt sattunut mitään pahempaa, että se on niinku tärkeä. Ja siis noissa lyhyemmän matkan triathloneissa siis ajetaan ryhmässä. Kyllä, eli peesi sallitut kisat ja saa ajaa ryhmässä toisen takaren kanssa kiinni. Ja sitten tuo Eurooppa-kapeissakin, kun siinä lähdössä on vaikka 75 kaveria, niin aikamoisia pyöräporukoja sinne tulee ja sit reitit on tosi kapeita ja teknisiä, niin siinä on niinku aika senttimetrimarginaalit ja välillä ihan millimetritkin. Kohtuu hurjaa hommaa. Enkä itekään mikään sellainen hurjapää, mutta sit kun siellä porukassa on, niin sit pitää vaan mennä siellä mukana. Ei siis sit kannata alkaa ajattelemaan ihan hirveästi sitä, että silleen niinku rationalistisesti, että sit pitää vaan mennä. Niin, sanotaan muutenkin, jos loogisesti rupeaa ajattelemaan, että jonkun 25 millisen kummin päälle laittaa koko elämänsä ja ajaa jotain 50. No se on just näin, että nimenomaan tommosia ei kannata ajatella siellä kisassa, että sit se loppuu aika nopeasti. Onneksi kestävyysurheilu on vähän hölmöä homma. Se on vähän reikäpäitten hommaan. Joo, ite on viime aikoina yhden kaatumisen jälkeen, jos todennut aina mutkissa miettimään, että mitä jos ajaisi tästä läpi vaan. Sitten pari kertaa vaan ajanut läpi eikä kääntynyt koroon miettimään. Ei se ole fiksu. Joo, ei pitäisi ajatella mitään. No miltä se nyt tuleva kausi? Sanoit, että PK kautta nyt mennään, mutta miltä sitten kisakausi, treenikausi? Onko leirejä tulossa? Minkälainen kisakalenteri? No kisakalenteri en vielä nyt sen enempää tässä vaiheessa suunnitella. Ihan kaikkia kisoja ei taideta vielä julkaistukaan, mutta ensi kaudella ehkä päätavoitteet on vielä viimeisen kerran U23-sarja, EM, MM-kilpailut. Ja sitten ehkä vähän tätä vuotta enemmän noita maailmankappeja kilpailukalenteria. Ainakin yritetään saada, niin ehkä siinä. Ja Suomessa sitten totta kai SM-kisat. Haluan tietää, mitä sä syöt? Millainen on triathlonistin ruokavalio? No, kun muutakin kuin Hesburgerissa. Voiko Turussa syödä missään muu? Ainakin Hesburger aina sponsoroi kaikkia triathlon tapahtumia. Ei ainakaan vielä meikäläistä, mutta tosiaan... Eikö se vegeburger olekaan? Ei oo mun mukaan sentään nimetty. Mä oon luullut. Toi ihan normikotiruokaa ja vaan mahdollisimman paljon.
paljon kun treenaa, niin ongelma on aika vähän niin päin, että on vaikea syödä tarpeeksi. Ja se on kuitenkin... Sä treenaat viikossa? Monta tuntia? No ihan semmoista puhdasta treenaamista, niin varmaan sellainen keskiarvoviikko, niin peruskuntokauden noin 20 tuntia. Ja. Tai ehkä peruskuntokauden vähän ylikin ja sitten ehkä vähän kisakauden siellä se voi olla vähän allekin. Että. Ja sit saa syödä mitä vaan, jos treenaa 20 tuntia. Niin, en mä tiedä mitä vaan, mutta aika paljon siinä saa ainakin syödä. Että totta kai yrittää nyt silleen syödä perusterveellisesti, mutta mä oon aika vapaa näiden asioiden suhteen. Kyllä siellä sit tulee syötyä vähän jotain herkkuja hyvääkin ja tällä, että mut mun mielestä silleen sopivasti kaikkea, niin se on aika tasapainoinen vaihtoehto. Ja mitä sä syöt kisassa sitten? Tai treeneissä? No ihan lyhyissä kisoissa niin ei ole muuta kuin pyöräosuudella ehkä urheilujuomaa. Ja olympiamatkasta tulee otettua vähän urheilujuoman lisäksi lisää energiaa. Että sen verran kuitenkin lyhyin noi kisat, että se kisan aikainen tankkaaminen nyt ei ole mitenkään silleen ratkaiseva. Että kyllä ne energiavarastot pitää vaan niinku täynnä ennen sitä kisaa. No millä sä täytät ne ennen kisaa? No ei ole mitään sellaista tankkaussuunnitelmaa. Ihan normaalista tai vähän enemmän vaan perusruokaa ja näin, että ei ole mitään sen suurempia niinku suunnitelmia, että jotenkin tankkaisi erityisesti, mutta kunhan nyt syö niinku riittävästi, niin kyllä se ainakin tähän asti hyvin riittänyt. Tässä oli tämmönen akunvaihtoepisodi. Nämä on niin arktiset nämä Turun olosuhteet, että ei täällä akukkaan kestä tämmöisissä action-kameroissa. Mutta otetaan edellinen kysymys uudestaan, eli vähän tämmönen vapaa sana, että mitä haluaisit kertoa triathlonista tai omasta urasta tai tulevaisuudesta ihan niinku omin sanoin? No nyt tulee vähän helpommin, ehti jo vähän äsken miettiä sitä, mutta niin kuin tuossa tuli aluksi puhuttua, niin urheilu on aina ollut semmoinen elämäntapa ja intohimo, nautintokin. Ja tykännyt treenata ja liikkua ja ulkoilla ja tehdä. Ja ehkä se on sellainen, mitä kannustaa niin haluaisi etsimään ja lajista riippumatta, että olisi se sitten triathlon tai joku muu. Mutta että olisi joku semmoinen intohimo ja semmoinen, missä on niin hyvän olon tuntee ja tällä, että tekee töitä jonkun asian eteen, niin sellainen on mun mielestä aina tosi ihailtavaa ja hienoa. Kyllä. Ja siis tohon vielä vaan, että sellaiset ihmiset, jotka on kiinnostunut jostain asiasta, niin on yleensä myös kiinnostavampia. Tää on niinku... Joo, ehdottomasti näin. Eikä sen tarvitse olla välttämättä just urheilu, vaan... Ei nimenomaan, että mikä tahansa asia tai mikä tahansa tavoite sillä omalla asialla onkaan, niin ihan yhtä lailla hieno asia. Ja nyt kun sä oot Suomen paras triathlonisti ja sä oot matkalla maailman parhaaksi triathlonistiksi ja olympialaisiin ja tätä matkaa ei voi tehdä yksin, niin jos joku nyt kuuntelija herää, että haluaisi tulla mukaan tähän matkaan tukemaan jollain tavalla, niin vieläkö mukaan mahtuu ja millä tavalla pitäisi olla yhteydessä? No ehdottomasti mahtuu, että vaikka on jo hieno nippu takan tukijoita, niin ei niitä niinku liikaa voi olla ja varsinkaan tässä kohtaa. Ja ihan vaikka ottaa Instagramissa yhteyttä, sieltä löytyy myös sähköpostia ja tällaista, niin varmaan sieltä kautta on helppo päästä eteenpäin. Noniin. Mulla on vielä kysymys. Joo, meillä on loppukysymys, totta kai. Ei me lopeteta vielä. Kaikkein tärkein kysymys on, että mikä on sun Cooper tulos? Nyt täytyy sanoa, että mä en ole 9. luokan jälkeen koulucooperin jälkeen juossut. 9. luokan Cooper tulos taisi olla jotain himpualle 3800, Mitä? Mutta 3800. Taitaa olla legendojen kanssa ennen. Olisiko ollut parikymmentä metriä vajaa 9. luokalla, mutta joku 3780. Mutta että en osaa sanoa. Kyllä se nyt yli 4 on, mutta en tiedä kuinka paljon. Jonkun verran ainakin.
Mut paljon sä oot kympin juossut? No 10 meni kohta jo melkein pari vuotta sitten maantiellä 30-40, niin jos nyt sitä taustaa vasten katsoo, niin kyllä siinä Cooperissa nyt aika paljon enemmän kuin 4 menee. Kyllä. Helposti. Ihan kivoja aikaa. Ymmärrätkö sä nyt se, minkä takia mä sitten pyörää? Joo. Kyllä. Sitten meillä on ollut toinen loppukysymys aina, että kenet sä toivoisit Lenkillä legendojen kanssa podcastiin vieraan? Ei ole kyllä yhtään toivetta vielä toteutettu, mutta sekin päivä vielä tulee. Joo, onneksi kun mä oon kuunnellut teidän podcastiin, niin mä tiesin varautua ja miettiä tätä kysymystä etukäteen. Ja tämmönen vastaus kuin Janne Salmi, suunnistusmestari, olisi ihan mielenkiintoinen saada tänne. Janne on ollutkin meillä kyllä jo tuolla niinku draft-listoilla. Että. Joo, no niin, mutta sitten saa vahvistus tää teidän drafti. Yes. Ja puhelias kaveri ja varmasti, tai löytyy ihan mieletön määrä hauskaa tarinaa, niin Joo, ja puhutaan kyllä todellisesta lajilegendasta. kyllä, niin se on mun iso suositus. Kyllä. Onko Ollilla vielä kysymyksiä? Ei, mä oon vähän häkeltynyt noista Cooper-tuloksista. Kyllä. No sitten, ennen kuin lopetetaan, niin pyydetään sultakin antaa joku haaste meidän lukuisille kuuntelijoille. Mitä sä ehdottaisit tai kehottaisit ihmisiä tekemään joulukuisina iltoina tai aamuina? Ei varmaan mitään sen kummempaa kuin, että menkää ulos ja menkää lenkillä. Ja oli se sitten gravel-lenkki, jos kävit salliin, hiihtolenkki, juoksulenkki, mitä vaan, tai miksei uintikin, niin menkää treenaamaan. Ehkä siitäkin voi jonkun somepäivityksen sitten laittaa. Vaikkei se varsinainen haaste olekaan, mutta Voisi joillekin olla haaste. voi se jollain olla haaste, niin. Mutta sellainen haaste. Hyvä, kiitos. Kiitos Veikka. Kiitos. Tsemputtia. Ja sitten kun pääset olympialaisiin, niin muista, että meidän kanssa täällä on oltu lenkillä. Me ollaan oltu avainasemassa sinne pääsyyn. Kyllä, ehdottomasti näin. Juuri näin. Hyvä. Kiitoksia. Heippa! Heippa. Kiitos.